Radanojan. Okei, nyt minä petraan. Minä olen nyt liitti ja otan Johannesta kerrankin hyvät kuvat. No niin. Nyt saat aina ottaa sellaisia sarkoja. Nyt saatana juomia. Tai tulee tulla paatoon. Nyt jännittää. Oi. Minus katsotaan zoomata tätä, kun ette nyt tärisee just siinä hyppyssä. Joo. Johannalle vielä, en sanokaan vielä mitään. Ja ota tää ratameno, koska minä en voi sanoa sitä nyt, että se on minun vika, Johanna suuttuu minulle. Mistä? Ei mistään. Tiputti, mitä hittoa tossa sit tapahtui, Johanna? Siis toi oli lol. Se kuitenkin meni tommosen isomman ja sitten vaikka kuin sujuvasti Niin, tippuu ja oikein sitten ristikolla. Niin, oli siis